Tervetuloa jälleen uuden videon pariin ja tämmöstäkin on kyselty ja nyt kun joulukuussa ollaan ja mennään, niin onko tää nyt sitten ensimmäinen jouluolut testi mulla meneillään. Tällainen klassikko, karhu jouluolut Amber Lager ja voltteja tässä on 4,8% juomaa. Ja mun oli ihan pakko sitten vähän netistä katsoa, mitä juomaa tää on ja minkälainen. Niin sen verran vaan Sinefrikoffin omilta sivulta löysin. Mä laitoin vähän paperille noin valmistusaineet, kaikki muut tossa samalla. Niin tää on Sineprikoffin klassikko. Sellainen klassikko, että ilmeisesti mun käsityksen mukaan tätä aina sitten pannaan joulusin, tätä olutta. Oisko näin sitten? Todennäköisesti, en ole 100% varma, mutta näin mä olin ymmärtävinäni asiasta. Ja sitten tässähän on valmistusaineet, mä kirjoitin ne myös tähän paperille, helppo lukea. Vesi, ohramallas, humala ja hiiva. Eli aika lailla perinteiset ainesosat. Ja sit minkä mä löysin, kun yleensä puhutaan humalasta. Humalallahan se olut maustetaan, onko se sitruksinen vai minkä makuinen se sitten on, niin tässä on tsekkiläinen aromi humaloitu tsekkiläisellä Charer. S-A-A-Z-E-R. Chaher humalalla on tää. En löytänyt heti tästä purkista sitä humalan alkuperää, mistä humalasta tämä on niinku tehty. Chaher humala. Mä sen verran oli pakko tuolla sivulla käydä, kun en tätä olutta tunne, niin vähän niin kuin sellaista perustietoa samalla. Sitten luin olutarvosteluita tästä 3-5 tähteä suurin piirtein. Ja sittenhän siellä on tietenkin näitä hifistelijöitä. Mä nyt vähän lainaan omia sanoja, niin on sitruksinen, on tällainen vadelman kirpeä, kesämetsän raikas, pihkaisen maukas olut ja Suomen metsien suuri tuoksu ja lumihangen valkoinen pöly. Onko tää nyt olutarvostelua tämmönen? En tiedä. En lähde siihen, mutta noin aukes purkki tosta ja ei muuta kuin laitetaan sitten tosta noin ihan suoraan testiin ja lagero. Aika tummaa on, meinaa näyttää olevan aika tumman puoleinen, tollanen hienosti kuplii. Tää on sellainen ruskehtava. Tää on laageriksi aika tumma. Mitä tässä nyt lukee? Täytyy ihan nyt katsoa vielä. Karhujouluolut Amber Lager. Karhujouluolut. Tuoksua en tällä kertaa hirveästi löydä. Ehkä sellaista vähän maltaisuutta. Se on monta kertaa, kun video tekee ja sitten siihen tuoksuu tai hajuu, mikä se nyt on, niin keskittyy siihen, niin sehän ei sitä oluen aina sitä makua, ennen kuin se maistaa. Tommonen on juoma tuossa noin ja tällainen, onko tää nyt Amber Lager sitten? Tämmönen, mutta nyt täytyy ihan maistaa. Tää on ihan neitsellinen kokemus mulla, tämä juoma. Okei. Chacher humala. Tsekkiläinen Chacher humala. No tässä on sellaista, mites mä nyt sanoisin. Vaikea, täytyy ihan ottaa tuosta vielä ja tässä löytyy sellaista kirpeyttä, hedelmällisyyttä. Mä en nyt löydä mitään, en tiedä pyöriikö nyt korvien välissä ja kun tää purkki on vihreä, niin oiskohan tässä sittenkin sitä pihkan ja kuusen jotain. No ei tässä kyllä kuusen kerkkää ole, sehän mainittaisi ilman muuta, mutta
tällainen ovela jälkimaku, kumminkin sellainen pikkasen pihkamainen, sellainen, jos nyt, jollei me nyt arvioimme sit ihan metsää, kun mä aloin noista jouluista ja kuusista ja kaiken maailman puhuu, vihreä purkki, vaikuttaako se sitten niin paljon tää väri sitten tänne mun pääkoppaani, mutta ei yhtään hullumpi olut ole kyllä. En ole tällaista ennen juonut. Eli Sinebrikov sitten panee tätä olutta sitten ilmeisesti joulun alla. Yhtään en muista, mitä jouluoluita oli viime vuonna myynnissä. Helposti juotava, ei niin makea. Sitten on kumminkin sellainen, miten mä sanoisin, aika pehmeä juoma. Jälkimakuna tulee niin sellainen pikkasen maltaisuutta tulee tässä ja sitten tuo Charger humala, eli tässä noista humaloiden alkulähteistä, mihin makuun sillä on pyritty, mutta pikkasen hedelmäinen pihkainen. En tiedä, onko korvien välissä nyt tämä koko homma, mutta ainakin näin mun mielestä. Ihan yllättävä juoma kyllä, voittaa peruslaageri. Mä en ymmärrä, mistä tässä on laager, amber lager. Kyllä tämä laagerille maistuu, mutta ei kyllä tämä mitään peruslaageria todellakaan ole. Eli tällaiset mielipiteet ja arviot tästä juomasta. Ja kiitos kun katsotte videoja, uuden videon parissa nähdään jälleen. Moi moi!